Niin, eli tässä on meidän TJTP 110 kurssin oppimistehtävä, jossa me esitellään 4 tyypillistä IT-ala-ammattia. Ja meillä tässä on tällä kertaa ATK-suunnittelija, neuvo- ja tukihenkilö, myyntipäällikkö ja ohjelmoija. Ja tosiaan niistä nyt ensimmäisenä ATK-suunnittelija. Eli ATK-suunnittelijat toimivat erilaisissa kehitys- ja ylläpitotehtävissä, muun muassa ohjelmistotuotannossa ja tietoliikennepalveluissa. Tehtäviin voi kuulua myös kouluttamista. Työpaikkoja on tietotekniikan palveluyrityksissä sekä tietotekniikkaa käyttävissä yrityksissä ja organisaatioissa. Suunnittelijan on hallittava suuria kokonaisuuksia, jotka muodostuvat teknisistä, taloudellisista ja inhimillisistä tekijöistä. Joissakin suunnittelutehtävissä liiketoiminnallinen osaaminen on keskeistä. Työaika on yleensä virastotyöaika, mutta projekteissa saattaa joutua joustamaan tästä. Työhön saattaa liittyä matkustamista, esimerkiksi asiakastapaamisiin. ATK-suunnittelijan ammatissa tarvitaan hyvää suunnittelutaitoa, loogista päättelykykyä sekä yhteistyö- ja vuorovaikutustaitoja. Englannin kieli on myös tärkeä hallita, koska suurin osa alan kirjallisuudesta on englanninkielistä. Yksi ammattilainen ei pysty hallitsemaan koko tehtäväkenttää, joten sovellusalueiden osaamisen merkitys on suuri. Usein vaaditaan myös ohjelmointikokemusta, käyttöjärjestelmien hallintaa ja tietokantaosaamista. Oman erikoistumisalueen tehtävien lisäksi työhön voi kuulua asiakaspalvelua, kouluttamista ja hallinnollisia tehtäviä. Työ tehdään usein ryhmässä, eli ryhmätyöskentelytaitojakin tarvitaan. ATK-suunnittelijaksi voi päästä suorittamalla datanomin, tradenomin tai insinöörin tutkinnon, ja yliopistossa voi opiskella tietojenkäsittelytiedettä ja tietojärjestelmätiedettä. Kokonaispalkka oli vuonna 2004 keskimäärin noin 3,500 euroa kuukaudessa. Yksityisellä sektorilla palkat tosin on korkeampia kuin julkisella. Ja palkka vaihtelee myös toimialoittain ja yrityksittäin. Palkkaus paranee kokemuksen myötä. Seuraavana sitten neuvon- ja tukihenkilön työ, joka sisältää nimensä mukaisesti paljon asiakkaan neuvomista ja opastamista, joten ammatissa tarvitsee pitkää pinnaa ja hyviä vuorovaikutustaitoja. Asiakkaiden ja muiden kontaktien kanssa ollaan tekemisissä jatkuvasti. Ammatissa voi kuitenkin edetä myös johtotehtäviin. Suomen kielen lisäksi englannin erinomainen hallitseminen on välttämätöntä, ja monissa yrityksissä englanti onkin pääkielenä. Luonnollisestikin IT-alan ja järjestelmien hyvää tuntemusta vaaditaan, jotta pystyy sitten neuvomaan muita niiden käytössä. Toimenkuva on laaja ja se käsittää muun muassa työasemat, palvelimet ja tietoverkot. IT-tukihenkilö voi vastata esimerkiksi käyttäjien lähituesta, koulutuksesta, uusien työasemien asennuksesta, virustorjunnasta, tietoturvapäivityksistä ja dokumentoinnista. Hän voi osallistua myös ohjelmisto- ja laitearkkitehtuurin suunnitteluun ja kehittämiseen. Sitten myyntipäällikön tehtäviin. Niihin kuuluu uusasiakkaiden hankinta, tarjouspyyntöihin vastaaminen, myynti uusille ja vanhoille asiakkaille, myyntiprosessin jatkuva parantaminen sekä myynti- ja markkinointitapahtumien järjestäminen. Titteli ei takaa mitään, vaan työnkuva vaihtelee hyvinkin paljon. Työssä vaaditaan paineensietokykyä, pitkäjänteisyyttä, ongelmanratkaisukykyä sekä oma-aloitteisuutta. Myyntipäälliköltä edellytetään ymmärrystä ohjelmistobisneksestä sekä perusteellista tietämystä myytävistä ja promottavista tuotteista. Henkilön täytyy omata erinomaiset viestintätaidot niin kirjallisesti kuin suullisestikin, koska työhön sisältyy paljon muiden ohjaamista, yhteistyötä ja myyntiä. Suomen lisäksi vähintään englanti pitää olla sujuvasti hallussa. Työssä pitää olla joustava, sillä siihen saattaa sisältyä matkustelua sekä epäsäännöllisiä työaikoja. Myyntipäällikön palkkaus riippuu paljolti kokemuksesta ja koulutuksesta, mutta kuitenkin korkeakoulututkinto vaaditaan. Ja sitten vielä viimeisenä ohjelmoija. Eli ohjelmoijat työskentelevät yleensä tietotekniikan palveluyrityksissä tai muissa vastaavia työtehtäviä sisältävissä työpaikoissa, ja ohjelmoijan työhön kuuluu ohjelmistotuotteiden toteutus ja kehittäminen sekä kunnossapito sen lisäksi, että merkittävä osa työajasta voi kulua vian etsintään ja muutosten tekoon valmiisiin ohjelmiin. Ohjelmoijan työtä tehdään yleensä toimistossa normaaliin päivätyö- tai virastotyöajan puitteissa, paitsi projektiluontoisissa töissä ajoista voi joutua joustamaan. Matkustamista esimerkiksi asiakastapaamisiin ja tuotteiden esittelyä varten voi olla aika ajoin, ja työ voi olla välillä hyvinkin kiireistä.
Työssä on lähes välttämätöntä seurata alan kehitystä ja kouluttautua lisää tarpeen mukaan, sillä IT-alalla tapahtuu jatkuvasti merkittävää kehitystä. Ohjelmoijan työssä on tärkeässä osassa looginen päättelykyky, ongelmanratkaisutaidot ja kokonaisuuksien hallinta, sillä työ- ja ohjelmistokielien käyttö on tarkkuutta vaativaa. Järjestelmällisyys ja suunnittelutaidot ovat tärkeitä ominaisuuksia, kuten myös kielitaito, sillä valtaosa alan kirjallisuudesta on englanninkielistä. Ohjelmoijankaan työ ei ole yksinäistä koodaamista omassa työhuoneessa, vaan yhteistyökykyä ja vuorovaikutustaitojakin tarvitaan työryhmissä työskenneltäessä, minkä lisäksi työ voi joskus sisältää esiintymistä suurellekin ihmisjoukolle, esimerkiksi opetustilanteissa. Ohjelmoijan välttämättömiin ammatillisiin taitoihin kuuluu ohjelmistojen tuntemus ja ohjelmointiosaaminen. Lisäksi tärkeässä asemassa on tietokantaosaaminen ja käyttöjärjestelmien hallinta. Koska ohjelmia käytetään aina jossain sovellusalueessa, on ohjelmoijan syytä tuntea kyseiset sovellusalueet, minkä lisäksi sovelluskehitystyökalut on hallittava. Kaupallisestakin osaamista on hyötyä. Koska työhön voi sisältyä myös käyttäjien opastamista, kouluttamista ja asiakaspalvelua, on esiintymistaito tarpeellinen. Ohjelmoijan työtä tehdään usein tiimeissä johdon alaisuudessa, joten kommunikointitaitoja tarvitaan. Ohjelmoija voi myös itse olla joissain tapauksissa esimiesasemassa tehtävästä ja työpaikasta riippuen. Yliopistokoulutuksen lisäksi ammatillisissa oppilaitoksissa voi suorittaa datanomin perustutkinnon ja ammattikorkeakouluissa tradenomin tai insinöörin tutkinnon, jotka voivat avata ovet ohjelmoijan ammattiin. Palkan suuruuteen sen sijaan vaikuttaa työtehtävien vaativuus, ammattitaito ja työsuoritus ylipäätään tulos- ja laatutavoitteineen. Kuten tässä esityksessä on tullut ilmi, niin kaikissa ammateissa tarvitaan hyviä vuorovaikutustaitoja, vaikka nämä ammatit pyörivätkin vahvasti tietojärjestelmien parissa. Ja IT-alahan on jatkuvasti kehittyvä ja uudistuva ala, eli itseään pitää kouluttaa muutosten mukana. Ja tälle alalle syntyy jatkuvasti uusia töitä, joten erikoisosaajia tarvitaan. Ja naisia yritetään houkutella enemmän tälle miesvaltaiselle alalle. Kiitos!